Morjesta, voi taas kaikille, se on ihan gameriikeä täällä taas. Nyt teen tervetuloa Minecraftiin. Täällä me pelataan Mineplexia Voltsun kanssa, jonka näette tossa. Hello. Laita tota. Okei. Elikkä se on tossa ja toi flättipää tuolla alhaalla. Se näyttää aika flätiltä, mutta ketään ei kiinnostaa. Onks se flättipää? Mitä sä tulit sanoa? Mitä tuli sanottua? Ei minna. Ei mitään. Mennään vaan introon. Press start. Alright, it's time to go and do something cool. Minne sä menit? Tänne näin. Missä sä oot? Seuraa mua. Aha, okei. Okay. Ei tarvitsisi seurata. Tämä kantaa kaikki. Jopa minut. Joo. Wait. Ei ollut mitä mä ajattelin. Okei, tuu tänne näin. Mä oon missä. Okei, en ollutkaan. Where are you? Takanas. What? Moi. Mihin me mennään? Mennäänkö vaikka Survival Gamesihin? Oliko se siinä, että sä joudut odottaa, että sit pitää ottaa chestejä vai? Joo. Goddammit, mä en tykkää sitä kovin paljon, mutta tehdään silleen, ettei mennä siihen chesteihin. Mennään vaan juostaan pakolla. Okei, okay, joo. Okei, ja mennään team 8. Ei vitsi, mulla on vielä ne mun creeper-jutut, mitkä mun pitää ottaa. Right-klikkaa mua. Right-klikkaa mua ennen kuin noi tyypit... No niin, mä oon samassa hyvä. Mikäs nää vittu? Barbarian. Mitä? Daily reward. No niin, onks meillä jotain muuta? Vote on poll. Visit us on YouTube. Ei mitään. En niinkään jaksa voteja. No niin. Minkä mä otan? Ai niin. Älä ota mitään. Eiks mä ota mitään kittiä? Tuu tänne näin. Let's start erikin nyt. Seuraava mua. Missä sä oot? Seuraa tässä startissa mua. En. Miksi? Mä en tiedä. Hei, kato, se on takana sivullas. Okei, lähdetään vaan tuonne juoksemaan. Tonne päin. Kauemmas tästä, niin sitten löydetään kamat. Kauemmaksi kuin mikäkin rotta. Ja joten nyt! No niin, juostaa niin kovaa kuin vaan pystytään. Juostaa. Haetaanko me chestejä ollenkaan? Ei kun lähdetään vaan juoksemaan. Okei, okay, joo. Okei, täällä löytyy chesti. Mä löysin kulta chestplatin ja sellaisen... Mitäköhän taas voit olla? Takana. Tuu tätä siltaa, pitkin. Ota, ota tää. Okay, joo. Ota takaa. Lulutra, what? Chesti, kiva. Mitä siellä on kaikki? Mulla on kivimiekka. Ui, mikä se oli? Mä luulin, että joku hittas mua. Okei, lähdetään tänne päin vaan. Tänne päin. Ja lähdetään ottamaan vaan chestejä. Ja katso taakse, jos aina. Mä löysin chesti. Mä en löytänyt. Mä löysin sulle kivi. Mä oon niin onneton tässä pelissä. Tuolla on tulta. Chestiiiist! Mä löysin jo full setin kai jotain. Ian. Lulla. Mitä? Ian, tässä näin. Tossa noin. Toi noin. Ota. Tämä näin. Puumiekka. Ei oo parempaa. Oha, ne kaikki meni takas sulle. Tuu tänne näin. Tuossa ottais sulla jostain chesti. Lähdetään tokaan kerrokselle. Jop. Jes, täällä on. Mä otan tän toisen. Okei, mä aloin jo mennä ulospäin. Vai pitäisikö mä alkaa? Ei, kun tää tuu tänne näin. Mulla on sulle kulta pöksyt. Pöksyt, jes. Okei, wow. Minne nyt mennä? Tässä tuolla on tossa kulta pöksyt. Tossa on kulta pöksyt. Okei. Mulla on aika hyvät armorit jo. Okei, hei, mutta pitäisikö meidän yrittää hypätä tonne ylös, kun tuolla jossa on chesti? Ootanko mä löysin taas chesti? Hyppääkö alas talosta? En. Et hyppää. No varmaankaan. Mä löysin sulle kivikirveä. Jee, hyvä. Tossa. Multa pois taas. Täällä ylhäällä se on. Mikä? Siinä se oli. Ota se käyttöön. Okay.
Hei, mä löysin sulle tällaiset. Nyt meidän pitää lähteä alaspäin. Joo joo, ei taas taida olla enää mitään muuta. Okei, lähdetään alaspäin. Okei, missä... Ikkunasta ulos. Niin, se... tosta ikkunasta ulos. Okei. Minne se nyt taas? Sulla on kulta chestplate takanas. Takanas, kata takanas! Sulla on kulta. Mikä tässä ole? Ei mitään. Okei. Okay. Katsotaan täällä. Hei, ollaanko me creepereitä? Ei, mut hei taakse, tullut tänne näin. Tänne näin. Minne? Tänne taakses! Täällä! Tänne alas vai? Mihin sä oot menossa itse? Tänne taakses, saakeli! Taakses, kun se seinä tappaa sut, jos sä meet sinne. Ai niin joo. Sori. Oho, heitin vahingossa. Ota toi kypärä. Laitatko sen päähän? Laita. No niin, sit näkyy mun vihreät hiukset. No niin. Mitä mennä täältä ylös? Yläkerrassa on toi chesti. Ei ole mitään hyvää. Täällä on löyty chesti. Täällä on. Ei mitään. Lähdetään liikkeelle. Lähdetään. Onks täällä lisää chestä? Ei. Okei. Okay. Me ei olla creeperit, me ollaan mango. Hei, come on, miksi mä koko ajan droppaan tän mun miekan? Älä right klikkaa. Mango Voltsu 05. Oh yeah! Mangusti. What? Okei, okay, meillä on tää. Tuolla on lähin pelaaja, koska mulla on tää kompassi. Okei, okay, elikkä lähin pelaaja on tuolla. Okei, okay, ja mulla on, mulla on 460 gigabittia. Eläin, mitä voin käyttää. No kun mulla on tää toinen hard drive ja mä voin säästää sinne kaikki, niin sitten mulla ei helppo. Hei, sulla on Bobi. Bobi. Täällä on tyyppi, täällä on pelaaja. Kill him. Odota minua! Minäkin tulen perässä! Se meni pakoon. Ei vielä hetki, mä syön nopeasti. Noniin. Oh god! Tuolla on vähän liikaakin pelaajia. Täällä löytyy Flint and Teams. Tänne, mä löysin Throwing TNT:n. Tuo auttaa. Missä? What? Täällä mä tapaan näitä tyyppejä. Oh god! Okei, yksi kuoli. Miten mulla? Joku kuoli. Mä en tiedä, joku oli kuollut. Mennään tänne näin. Kiusataan nyt sille tälle. Okei, luutataan vielä vähän lisää. Tällä saattaa olla jotain. Ei. Ei ole. Ottanut kaiken. Hei, mennään tätä tietä. Joku, minne sä nyt taas menit? Mä menin tänne näin. Takas. Okei. Tuo kypärä. Mun sydän hakkaa. Täysiä vai? Koska varmaankin jostain kulman takana tulee vaan joku vihollinen niin. Ja tappaa sut. Mut onneksi mä oon tosi hyvä PvP-ttäjä. Mä taas sen. Come on! Miks mä right-klikkaan koko ajan? Hei! Tämä juttu! Tästä voi mennä ylös. Mennäänpä tätä ylös. Okay. Saadaan jotain. Älä oo mun sisällä, please. Hei, lopeta. Mä menin eka. Mä menin jo. Thanks. Tää on vaikee parkour. Tosi vaikee. Ei naurata, mä oon tosi lovella. Ehkä sinne ei kannata mennä. Ei, I tossed my pikki per... Tuu pois sieltä, koska sä voit kuolla aika helposti. Don't worry, mä oon hyvä parkourissa. Et oo. Mene johonkin paikkaan myös parkourissa. Chestville repair. Ei, jumaa. Okei, hiilaa itse säkkiä. Miten mä hiilan itteni? No syömällä tai? Ei mulla oo mitään. Mulla ei oo mitään syömistä. Ai niin joo, mulla on sitten jakkia 2.
Meitä on kaksi. Ja meitä on, täällä on yksi Noderk ja kaksi Kavaipani ja Kavai. Kummatkin on tyttöjä. Tytöt vs pojat. Ja sitten toi Nounek lähti heti. Älä kirjoita kautta DM. No en varmaankaan. Et kaikkea siellä on. Pitäis mennä enchantmenttaan pari juttua, mut kun me ei ole tapettu ketään. Ne jutut taitaa olla aika tylsiä. Hei, täällä on jotain kamaa. Eikö tuu tänne näin? Mä otin joku kamaa. No niin, aloitetaan uudestaan. Täällä. Missä ne on? Missä ne on? Missä ne on? Missä ne on? Missä... Ota täältä jotain hyviä armoreita. Oh god, täällä on paljonkin tavaraa. Ota kivimiekka. Joo, kivimiekka. Paras. Oh, damn it. Tapetaanko toi? Okei. Okay. Deadmatch alko. Okei. Okay. Molemmat russetan. Okei, okay. No molemmat russetan niille. Okei. Okay. Niillä on bovit. Tapumaan sua. Mä menen pois! Vitsi, noin bovittaa koko ajan. Ei, yhdellä on aerobiakko! Ja se on vielä enchantattu! Ei, jotain. Ota sitä kaukaa. Yks on vielä mun perässä. Auta, Voltsu, auta. Mennään vaan tätä juttua koko ajan. Vitsi, ympäri. Yes, toi toisen! Mä tapoin! Yes! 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 We did it! No niin. Wow, hacker. Sano mua hakkeriksi, vittu. Mitä? Vitsi rakettaja. Jos mä käännyn tässä ja hakkaan sitä sitten. You found melon 20. Vaihdetaanko nyt jotain peliä? Noniin. Joo, mutta vähän toi oli noobi. Raget. Missä sä oot? Oot sä yhä mun partissa? Joo, pitäisin olla. Missä lubissa sä oot? Mä oon 23. Mä tuun 23. Huh. Moi. Moro! Pari vasta parti. Okei. Okay. No niin. Siinä. Team Deathmatchiin. Team Deathmatchiin. Joo. Mennään vaan. Mä oon käyttänyt jo 2 gigabittia, you know. Katsotaan tää näin. Tag Knight. No se näyttää aika huonolle, to be honest. Joo, hyvä, kitti. No ajattelepa, kun sillä on Iron miekat. Tuolla olisi Diamond Armoritkin. Niin, mutta kun sä oot hidas ja sit sulla on huono damagea, niin... Voltsu? What? Me ei olla samassa tiimissä. No me bluuhu. No et sä oo bluussakaan. Et sä oo koko pelissä. En. No sä et mene mun partii. Wait. Try restarting your game. Älä nyt vaan sano, että tää nyt crashas. Try restarting your game. No joo, pitää varmaankin tehdä niin. Restartataan sitten meidän peli. Kaikki kattoo mun facecamia, että kuinka mä olin ihan hirveä pääpunaisen, että me voitettiin saakeli. Me ollaan täällä, mutta ihan oikeesti. Ei meillä ollut niin pahoja, niin meillä oli molemmilla vaan Optifine. Täällä vaan, joo, kyllä meillä oli modit. Optifineit. Niin, se oli tosi, se oli häkkerimodi, joo. Tuu sitten lobiin, joo, se. Lol.
Eis webcam jääty. Aika huonostikin. Munko? No niin, se on takas normaalis. Okei, katsotaan, jos mä pääsen sinne takas samaan peliin. Lappi vitoseen tuu. Mikkiä, että kaikki menee takas hyvin. Tuu Lappi vitoseen. Joo, on tulossa. No niin, lobe. Pikkunen 1 FPS lagi. En yhtään 9 FPS, 8 FPS. Miksei tää nyt avaa tätä vitsin menua? Mennään täällä lobby vitoseen. Okei, elikkä missä sä oot? Lobby vitosessa. Oota, mä laitan sulle... Oota, lähetin sulle partipyynnön, tuliko sulle? Ei. Missä lobissa sä oot? Oota, mulla on peli toi servu jäät. Jäätyilee koko ajan. Niin, jäätyileekin. Nyt mun pitää käynnistää mun peli uudelleen, ei käsinä mene kauan. Ei mene kauan. Mä oon yhä punainen. Holy shit. Mä taas sen varmaankaan. Mun hieno karhu. Mä oon ihan punainen siitä, kun me voitettiin. What? Why am I so red? I'm not a red person. You don't understand my life. Go up, fuck yourself. Silloin pienenä minä olin punapääräivari. Ai. Moi. Kuka tää Petal of Doom on? Ui. Ei! Hei, just puskan päälle, kiva. Noniin, mennään. Oot ihan. Menikö oikein? Meni oikein, yes! Joo! Party Voltsu 05. Mulla ei sit oo mekaanin näppäimistä anteeksi. TDM. Yes! Mennä TDM. Tule, no niin. Let's go to the diamond minecart. Hei, tänne näin. Minne? Diamond, blue teamin. Mä tykkään diamond minecartista. Se on hyvä jätä. Sulla se intron ään mukaan. No joo. Sekin on, mutta no one cares niin paljon. Yes, I care much. Nyt mä voisin laittaa itselleni legendaarisen tämän. Kato. Ja no kun mulla on kuitenkin se Creative Commons päällä, joten mä en saa copyrightia siitä. Koska mä luulen sille, että jos mulla on Creative Commons päällä, niin saan käyttää sitä biisiä. Onko se no, niin? Se on 30 sekuntia saa käyttää niinku kaikkia biisiä heti 30 sekuntia. Okei, okay, ja mulla on se noin 7 sekuntia ja sitten mä käytän NCS-biisiä ja background. Sitten mä käytän NCS-biisiä ja backgroundissa. Mietin, jos tässä olisi voice chatti tässä saakelin pelissä. No aattele, Desu, en nyt pääse pelaamaan, en edes tiedä kuka se on. Se vaattelee vaan, no mä voisin invaa ton peliin. Kuka sano? Desu. Ja se ei varmaankaan vieläkään tiedä, että mulla ei ole CSGOta mun koneella. Mulla ei riitä tilaa. Mulla on se vieläkin on huono tämä... peli. Niin on, ja mulla ei kuitenkaan ole tilaa siihen tähän mun koneella, kun tää mun kone on niin huono. 66 FPS. Tää näyttää, että tää pyörisi noin 3 FPS. You know. Hei, mennäks? Alkaaks tää kohta? Oota. Waiting for players. No one cares about my life, well I jump off this cliff! Tänne tuli titaani. Ja sitten pois. Noni. Noni, missä sä oot? Mä oon täältä kanassa. Ah. No one cares Hetkinen. About your life! Haluatko nähdä raree tommoseen? Kato, ota. Don't be a dragon, because you're a dragon too. Wow, neon! Tässä mulla on kaikki raave. Kato, kuka on speedikäs, mä oon... Let me rolling and speeding a fucking... Njau. Se saa ihan älyttömän värikäs. Niinku, mulla on kaikki raave-setti. Alright.
Kosmetiikkaruus. No täällä nyt ainakin pari tätä tyyppiä. Pitäisiköhän mun vaihtaa jossakin kohdassa? Onks ne enää rave fingit? Oh. Found in treasure chest, mutta mulla ei oo niitä, goddammit. Haa, mulla on kaikki. No ajattelu, kun on varmaan laittanut peliä, siis tähän peliin rahaa. En oo mäkään, koska mä saan tästä niinku aina kuukaudella aina 3 parhainta chestiä. Ja mä en ikinä saa mitään. No niin, okay. Nyt alkoi tämä. Me ollaan täällä. Oot sä mukana? Missä sä oot? Mä oon täällä sivulla. Ah, moi! Te oot... Aaraisi! Okay. Aha, tähän... Mä luulisin, että tähän mikkiin ei ei oikein olisi hyvä puhaltamaan. Tai edes oikeastaan saisi. Okei, okay, let's kill everybody. Let's kill really everybody. Mä en oikeesti halua menettää tätä mikkiä. Tää ei ollu edes mulla viikko. Holy shit! What is that? Tapoin yhden. Tää on aika tylsää. Yes! Spektaa mua. Yks. Mä tappan 3. Mä tapoin yhden, mut sillä on golden armori. Mä tapoin sen. Se onko ihan pakko olla siellä spawnilla? Onko se joku siellä spawnilla? On, se on spawnilla. Siis joku afkaa täällä spawnilla. Golid Blast. Terve Boltsu, on sun edessä. Kummitus. Tälle vaan joku vaan tulee tälle vaan, missä se on sitten? Joku vaan tulee siihen sun takaisin tälle vaan, hei, ole, hei, on sun takana Boltsu. Sitten Boltsu vaan tälle vaan, Pukää. Tossa lentää joku. Toi on se kulta-armorinen. Tuolla on täältä noita effektejä tossa noin. Hei Norma, mitä? Tästä mun paka-aineesta pitää tehdä vähän hitaampi versio. Pukää. Mitä hyppää niille spawnille? Ei, sä oot päässyt tänne spawniin sisälle. En pääsekään, vittu. Come on, tyyppi. Tuu sieltä pois. Tule! Come on. Hei, mutta mitä ihan tän yhden glitchin, että sä pääset oikeesti 2 blokin päälle. Siis 2 blokin päästä. Katoppa. Tuu. Mä voin näyttää sulle tän kivon glitchin. Ja tää on joku semmonen, missä on 2 blokkia, minkä päälle ei voi päästä. Katoppa. Hei, siis fuck. Mä kirjoitin F-kin. Hei no kattokaa. Kiva glitchi. Mä en näe sua, jos tiedät sen. Jää siihen glitchaamaan hetkeksi. Ja tadaa, ootte sen päällä. Tuupa tänne kattomaan. Mä pystyn tulla kattomaan. Pitääks tää pointti kattoo? Hei, koska mä nyt spavnaan uudestaan? Sä spavnaat sitten, kun toi tyyppi kuolee, tai me kuollaan. Mitä, oot niin paska? Come on! Siis toi vaan afkaa tuolla koko ajan. Oh! Vitsin off! Me kapturetaan kaikki nää jutut. Eka otetaan foresti. Ei niin, mut sä näytät hienolle. Mä oonpa niin hyvä. You're so cool. Oot jo voittanut 2 kertaa. Ota tää knightti taas. Ota knightti. Okei, mutta onks täällä mitään semmoista, missä on 2 blokkia? Siis sille 2 blokin semmosia juttuja. Oota, mä laitan mun rave-jutut päälle. Oota, mä käyn kattoo. Niin.
On niin. Täällä näin. Täällä näin joo. Tässä näin. Hei, mihin tiimiin? Siniseltä parhaita. Tapaan tämän. Noniin. Tuu siniselle. Täällä seuraa mua. Missä mä oon? Where are you? Mä oon Arleri. Kato täällä, seuraa tänne. Okei, hei, mut tuuppa kattoo tää mun glitchi. Täällä on se glitchi. Tässä näin. Eikö se alkaa? No mä näytän sen sitten pelissä. Okei. Okei, siis älä mene vielä minnekään tappaa mitä, vaan tuu tänne heti mun perään. Niin mä näytän sulle tämän kivan glitchin. Katoppa. Kun menee tähän, niin katoppa. Hyppii koko ajan ja hakkaa tota blokkia samalla, että se ei lopu. Sitten kun se hyppää, niin sä jää tähän tälleen. Joo. Tälleen. Et sä lennä. Sitten vaan hyppäät kerran. Nyt. Ja sitten sä pääset tähän. Come on! Se on aika hyvä glitch, jos pelaatte semmosia parkoureja, missä teidän pitää siis tää silleen, jos et pysty rikkoa blokkeja, niin toi on aika hyvä glitch siihen. Ei sitten häkki. We have to get... Let's drop here. Ai! Menettää vähän HP vaan, tipu vaan. I came the safe way. Noniin, come on. Alright. It's a mushroom soup. Mushroom soup. Tuu tänne näin. Okei. Okay. Ei oo. Okei. Okay. Täällä on joku vitsin diamond mine peppö. Se lensi jonnekin. Se lensi tonne päälle. Miksi? Mä näen sen nimeen tuolla. Minä en näe. Mun pitää pitää nää lovilla, että tää pystyy kuvaata. Silleen, että tää ei logis. Tää mun pystyy kuvata silti. Hei, no ajattele, sulla on pöytäkone. Mulla on läppäri. Ai ja sulla on läppäri nyt käynyt. No, on ollut vaikka muutaman vuoden. Ai! Missä mun kaa? Sähän tulee. En. Ila. Siis mitä tyyppi sä oot? Sitten sä olet kärpäsienen. Siellä se on. No joo, mitäs meidän pitäis nyt tehdä? Ei kun me odotetaan tässä niin kauan, että tää nää checkpointit on päällä, niin... Actually, mitä mä teen? No... Tätä mun kivan glitchin uudestaan. Et jaksa. Joo... Yes! Tein sen! Woo! Jee, pääsin tänne ylös. Täällä ei kukaan muu ole vielä ollu. Siis tää yksi jäbä yrittää koko ajan vaan tulla. Oho, mä tipuin veteen onneksi. En arvaa mitä, mä oon semmossa paikassa missä kukaan ei muu voi olla. Voihan. Toi yksi meidän tiiminäinen tiimaa toi yhden tyypin kanssa. Okei, hei, mutta mä menen tonne liivien päällä. Sä et pääse tosta enää ylöspäin. Mä pääsin tänne näin. Mä oon samaan korkeudella kuin sinä. Hei, no katoppa! Tadaa! I'm floating in air. Ja sitten hyppään kerran ja sitten pääsen tonne päälle. Tadaa! Se on tuolla alhaalla. Teenpä tämän glitchin uudestaan. Hei, tää on aika hyvä, että pääsee noista pelaajista pakoon. Hei, se menee keiville! No niin, pääsin pelaajista pakoon. Me pitää mennä tappaa täältä, että jätkä täältä. Mikä jätkä? Oh, se jätkä. Ai niin, on se jätkä, totta kai. Hei, missä sä keivi on? Ja missä säkin oot? Eti keivi. En tiedä, missä sä oot. Missä tää yksi tyyppi, se menee sinne. Okei, ai, mä luusin helttiä. Mä en tiedä edes, minne sä menet. No, eti tuolta alhaalta nimeltä Cave. Aaaa, nyt se löytyi! Ei löytynytkään. Mä oon Cavella ottamassa tätä. Goddammit. Siellä on Ready in Spawn. No, minä en mene sinne. Pitäisikö mennä puuhun? Mä tapoin sen.
Mä otan keiviä. Hei Akseli, mä menen puuhun. Not a problem. Okei, nämä molemmat näppäimet on pohjassa. Ei joku sano mua Jusuf. Noniin, sitten vielä. Sä oot siellä. Tällä lukee Voltsu, get out. You niin, suck. Niin, sano kun mä en ollut, mä olin ottamassa tota keiviä tossa. Lalalalalalala. Ian, tule! Minne? Seuraa. Ai niin on, Bluelle. Blue, minne? Blue vai? No niin. Fuck. No jaha. Cut. No, Tiimo taaks kuitenkin. Hä? Tiimo taaks kuitenkin. Missä sä oot? Hää? Joo, mä seuraan tätä yhtä tyyppiä täällä. Mä seuraan Dillania ja katon mitä iso noobi se on. Alright! Alright. Everything good. Whoa, what the fuck? Whoa! Pärätin kaikki häntä. Whoa, what the freak was that? Missä sä oot? Miss? Moi. Moi, älä tapa. Kuka vittu tuolla on? En mä tiiä. Opas. Sä oot ilmasin kyllä. Siellä on Dillani, you know. You know what? Me ei tappaa se. Mä pikkusen härrässään sitä. Hei, härrässään sitä pikkusen. Noni. Let's go, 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 go! Go, ja go! Älä seuraa mua, muuten se luulu, että tiimataan. Se on sun ja mä leikin yrittäväni tappaa sua. Niin se toimii tosi hyvin, saakeli. Mä nyt kuolen varmaan. Joku kämppii puussa. Niin, mihin muuhunkaan nää puut on sitten tehty? Nice. Vielä sijaan, tuuppa tänne mun tykä. Minne? Minneköhän minun pitäisi tulla? Sinne missä teet mitä? Ei mitään. Ei, moi, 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 ei, toi ei ollut sinä! Ei, vitsi, mulla on ainoa mushroomi, moi, se on minä! Au, hei, pois minusta! Ei! Voltsu, se oli minä. No. No niin, siinä oli pikkusen Minecraftia Voltsun kanssa. Jos tykkäsit videosta, niin jättäkää tykkäys. Kommentoikaa jos haluatte. Jos ette ole tilannut, niin voisitte tilata. Jos haluatte, niin olette mukana Diamond Teamissa. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!